Minä olen Riku Rantala. Tämä ei ole mikään Äänekosken älämölökerho, vaan Silent Library Suomi. Tänään kirjastoon saapuu sosiaalisesta mediasta tutut toimistopojat. Roni Back. Olli Kokkola. Eero Suhonen. Kevin Tran. Veikka Markkanen. Jere Siltala. 6 kilpailijaa, 10 haastetta ja mahdollisuus tienata tuhansia hyväntekeväisyyteen. Kilpailijat nostavat kortteja, joista yhdessä tai useammassa on kallon kuva. Kallokortin nostanut joutuu suorittamaan erikoisen haasteen, jonka aikana kilpailijoiden on pysyttävä täysin hiljaa, kirjaston asiakkaita häiritsemättä. On tullut taas aika kokea kipua, myötähäpeää ja karvaita pettymyksiä kirjastossa. Enkä nyt puhu Ilkka Remeksen uusimmasta jännäristä. Ensimmäisellä kierroksella toimistopoikien on mahdollista tienata 100 euroa per onnistunut tehtävä, mikäli muistavat ja osaavat pysyä hiljaa. Kilpailijan on imettävä kaikki nakkimehu viinilasista käyttäen nakkipilliä. Nakki ei tainnut olla sinulle liian iso pala imettäväksi. Ryystämisestä tulevan äänen olisin vielä voinut hyväksyä, mutta en sitä, että kilpakumppanit hirnuu kuin Hooverin imurit. Tehtävä hylätty. Kilpailijan on sumopukuun pukeutuneena onnistuttava limboamaan liukkaalla alustalla 2 kertaa riman ali. Thank you.
Olet notkea kuin John Candy vuonna 2015. Ja se oli juuri riittävästi tätä suoritusta varten. Tehtävä hyväksytty. Pääkallokortin nostaneen kilpailijan kasvoille puhalletaan lehtipuhaltimella 30 sekunnin ajan appelsiinimehua ja murskattuja juustonaksuja. Tämä oli hyvin erilainen kultasuihku kuin mitä itse koin aikoinaan Malmilla. Mutta ainakin tienasitte siitä enemmän rahaa. 100 euroa. Tehtävä hyväksytty. Lähdetään seuraavaksi toiselle kierrokselle. Sehän tarkoittaa 150 rahaa jokaisesta onnistuneesta suorituksesta. Mikä taas edellyttää tehtävän suorittamista hiljaa. Kilpailijan on syötävä kirjastoon saapuvan henkilön tarjoama silmän ruoka. Sehän oli suorastaan silmän ruokaa. Sinun ei tarvitse iskeä tietä, Jaakko, sillä läpäisit tehtävän. Kilpailijan takalisto toimii 5 kanssakilpailijan lähettämän raketin määränpäänä.
Britti! Houston, meillä on ongelma. Te. Tehtävä hylätty. Kallokortin nostaneen kilpailijan on toimittava muurin murtajana, joka liuutetaan liukasta rataa pitkin kohti ämpäripinoa. Pääsit kokemaan jokaisen suomalaisen unelman, eikä sinun tarvinnut edes jonottaa. Tehtävä onnistui. Toinen kierros on saatu päätökseensä. Kolmannelle kierrokselle lähdetään panokset kovenemaan päin, sillä jokaisesta onnistuneesta tehtävästä on luvassa 250 euroa riihikuivaa rahulia sinne hyväntekeväisyyspottiin, mikäli osaatte pitää kirjastorauhasta kiinni. Veturin kuljettajaksi puetun kilpailijan on kestettävä muiden kilpailijoiden takamukselle antamat läpsäisyt ilman, että hänen junapillinsä soi. Idän pikajunan suurin arvoitus lienee se, miten oman arvon tuntosi kestää nämä iskut. Vienoa vihellystä sieltä pillistä kuului junailijalta, mutta tarkastusmaksua ei tarvitse kirjoittaa. Tehtävä läpäisty.
Kilpailijan on nautittava kirjastoon saapuvan henkilön herkullinen sienilounas. Lähtee se vaivaisen luu noinkin. Makoisa suoritus. Ansaitsee rahanarvoista kiitosta. Tehtävä hyväksytty. Kilpailijan pään päälle on asetettu omena, joka muiden kilpailijoiden on ammuttava jousipyssyllä alas. Aikaa on 30 sekuntia. Voihan helvetian tasavalta. Urheasti otit iskut vastaan, mutta kilpakumppanisi eivät kyenneet sellaiseen osumatarkkuuteen, mitä edellytetään Wilhelm Telliltä. Robin Hoodista puhumattakaan. Tehtävä hylätty. Toimistopojilla on nyt viimeinen tilaisuus tienata lisää rahaa hyväntekeväisyyspottiin. Finaalitehtävän arvo on 500 euroa, mutta vain mikäli teette niin kuin käsketään ja teette sen hiljaa. Viiden kilpailijan on asetettava suuhunsa sen sulkeutumisen estävä väline samalla, kun lääkäriksi puettu kuudes kilpailija harjaa heidän hampaitaan 30 sekunnin ajan erityispitkällä hammasharjalla ja raikkaalla wasabitahnalla. Ha ha ha.
Mitä? Hymyt eivät kiillä. Sen sijaan möykkäsitte kuin kaskelotit juuri hoidossa. Reikiä 100, rahaa 0. Tehtävä hylätty. Pienellä kärsimyksellä on hyvä palkka. Tiimi sai kerättyä tänään mojovat 1000 euroa hyväntekeväisyyteen. Ja tämä summa menee Kummit ry:lle auttamaan pieniä potilaita. Seuraavalla kerralla kisaillaan uuden tiimin kanssa unohtamatta kirjaston tärkeintä sääntöä. Kirjastossa hiljaisuus. Nähdään taas.